Oikein mieletöntä keskiviikkoaamua taas teille, hyvät katsojat. Tervetuloa Kalifornian rikosmysteerien pariin. Mun nimi on Pinja-Mari ja mä tulin taas jälleen kertomaan teille, mitä kaikkea kamalaa täällä Kaliforniassa oikein on tapahtunut. Jos et vielä huomannut, niin eilen tuli ulos tosiaan Q&A-video, eli saitte kysyä multa paljon kysymyksiä viime viikon rikosmysteerivideossa, joihin mä vastasin teille sitten videon muodossa, ja tää video tuli ulos eilen. Eli jos et ole vielä kattonut, niin käy ihmeessä katsomassa. Voidaan tutustua lähemmin. Mä myös opin, että jotkut ihmiset on ihan oikeasti niin fiksuja, että he on laittanut täällä YouTubessa ilmoitukset päälle, kun he on ruvenneet tilaamaan mun kanavaa. En tajunnut sanoa tästä itse ennen kuin joku siitä sanoi, että sai ilmoituksen, kun uusi video tuli ulos. Eli siis kun tilaa kanavaa ja painaa sellaisesta kellon kuvasta, niin saa aina ilmoituksen, kun uusi video tulee ulos. Eli jos susta tuntuu, että helposti missaat videoita, kun ne tulee, niin oo ihmeessä yhtä fiksu kuin nämä ihmiset ja laita säkin ilmoitukset päälle. Sitten. Mä oon nyt taas mennyt takaisin selailemaan TikTokia ja yritän tehdä sinnekin jotain videoita. Ne on vaan hyvin erilaisia videoita, mitä mä teen tänne. Eli mä oon tehnyt tällaisen tosi tyhmän valinnan, että mä en voi niinku kierrättää mun materiaalia monessa eri kanavassa, koska kaikki mun kanavat on ihan eri niche. Anyway, nyt kun mä sit selailin siellä TikTokissa vähän, että mitäs kaikkea jännittävää sieltä löytyy, niin mä löysin tällaisen super jännittävän ja kriippaavan nettisivun nimeltään housecreep.com. Ja sinne kun kirjoittaa kaupungin, niin näkee kaikki talot, että mitä kaikkia rikoksia niissä on niinku tapahtunut. On kaiken näköistä niinku murhaa ja ryöstelyä ja kaiken niinku mä luulen, että se on niinku vaan Yhdysvalloissa ja Kanadassa. Ehkä se joskus laajenee Suomeenkin. Mutta kun mä asun täällä itse, niin mä yritin tietenkin löytää meidän kämppää sieltä. En löytänyt, eli kukaan ei ole minun tietääkseni kuollut meidän asunnossa. Osa teistä saattaa myös muistaa Dorothy Scott Stalker-keissin. Se taisi tulla noin pari kuukautta sitten ulos, ja me silloin mietittiin, että kuka oikein on tekijä. No tänään taas sit puhutaan jälleen tällaisesta hyvin sairaaloisesta vainoamisesta, mutta tässä videossa me tiedetään, kuka on se tekijä tai vainoaja, kuka on siis kyseessä. Robert John Bardot syntyi 2. tammikuuta 1970 Edwardsin armeijan lentotukikohdassa Kaliforniassa. Eli hänen isänsä Philip oli siis upseeri ja äiti, Japanista kotoisin oleva, ymmärtääkseni kotiäiti. Robert oli 7 lapsesta nuorin ja hänen isänsä työn vuoksi perhe muutti hyvin tiuhaan tahtiin. Mikä varmasti jättää nuoriin lapsiin tietynlaisen jäljen, aivan kuten me siinä Clara Phillips-jaksossa keskusteltiin. Lopulta Robertin ollessa 13-vuotias perhe asettui Tuscanyin Arizonaan. No, Robertin varhaisvuosissa on hyvin paljon samaa kuin monissa videoissa, mitä mä tänne kanavalle oon ladannut. Robertin isä oli ihan kamala alkoholisti. Hänen äitinsä oli ihan super paranoidinen. Robertin vanhimmat veljet pahoinpitelivät Robertia, kiusasivat häntä. Siis tämä ei ollut mitään tällaista sisarusten välistä nahistelua, vaan niin kuin ihan oikeasti tosi niin kuin kamalaa pahoinpitelyä. Ja Robertin vanhemmat eivät puuttuneet tähän veljien toimintaan, koska Robert ei niin kuin vaikuttanut olevan kauhean haluttu lapsi. Hänen vanhempansa eivät oikein niin kuin kiinnittäneet hänen mitään huomiota eikä välittäneet hänestä ollenkaan. Ja itse asiassa Robert jopa yritti saada apua näihin kamaliin kotioloihinsa kirjoittamalla kirjeen koulunsa opettajalle, sillä Robertilla ei koulussakaan ollut kavereita. Kaikki pitivät häntä tosi outona. No miten nämä opettajat yrittivät sitten auttaa Robertia? Ottamalla tietenkin yhteyttä Robertin vanhempiin, jotka siis selvästi olivat tämän ongelman ydin. Ja luuletteko, että näitä vanhempia kiinnosti? No ei. Ja näistä kirjeistä Robert siis rakasti kirjoittaa kirjeitä. Hän teki niitä siis useamman päivässä ja antoi eri opettajille. Ja usein näissä kirjeissä Robert kuvaili olevansa jonkun elokuvan hahmo, joka mahdollisesti tappaa jonkun. Ja joskus uhrina saattoi olla opettaja, jolle Robert oli kirjoittanut ja antanut tämän kirjeen. Hän niin kuin fantasioi, hän niin kuin eli tällaisessa fantasiamaailmassa. Ja itse asiassa, koska Robert oli niin yksinäinen ja usein yksin, hän nimenomaan niin kuin vajosi tällaiseen
omaa rakentamaansa ajatusmaailmaan ja istui tunteja television ääressä katsomassa niin kuin erilaisia elokuvia, ja hän niin kuin piti näitä elokuvien hahmoja ystävinään. Hän jopa luuli, että nämä elokuvan hahmot puhuvat suoraan hänelle television välityksellä. No, Robertin ollessa 13-vuotias, hän näki televisiossa 10-vuotiaan lapsinäyttelijä ja aktivistin Samantha Smithin. Robert oli nyt vakuuttunut siitä, että heidän pitää olla ystäviä. Siis Samanthan ja Robertin. Joten Robert päätti kirjoittaa Samanthalle kirjeen. Hän kertoi ihailevansa Samanthaa ja Samanthan työtä. Ja hän sai sitten niinku vastaukseksi postikortin. Tämä on niinku tällaista perus faniposti niinku kirjeenvaihtoa systeemiä ennen sosiaalista mediaa. Mutta Robert tietenkin pienessä mielessään ajatteli, että tämä on spessukortti vain ja ainoastaan hänelle. Eli tässä vaiheessa Robert alkoi sitten kehittämään niinku tunteita Samanthaa kohtaan, 10-vuotiaasta Samanthaa kohtaan. Hän oli niinku ihastunut Samanthaan, jonka vuoksi hän tietenkin halusi jutella Samanthalle myös kasvotusten. Robert sitten onnistui saamaan selville Samanthan kotinumeron jostain varmaan puhelinluettelosta, ja hän alkoi jatkuvalla syötöllä pommittamaan puheluilla Samanthan kotinumeroa. Useimmiten tietenkin nämä Samanthan vanhemmat vastasivat tähän kotipuhelimeen, lankapuhelimeen, silloin ei ollut kännyköitä, ja he pyysivät Robertia lopettamaan soitteluun, älä enää pommita meitä, älä soita tänne enää. Mutta kerran Samantha vastasi puhelimeen, ja hän joutui käymään hyvin oudon ja epämukavan keskustelun Robertin kanssa. Ja mä voisin kuvitella, että tämä Samanthakin on niinku kasvatettu sillä tavalla, että ole kohtelias kaikille ja niinku hyvät käytöstavat ja näin. Niin, raukka. Siis mä voin kuvitella, että hän niinku varmasti olisi halunnut sanoa, että mä en tiedä kuka sä oot, älä soita tänne, heippa. Mut koska hän on niinku kiltti ja kohtelias, niin hän on varmaan vaan ollut siihen, että okei, no joo, kiva, heippa. No, tämä tietenkin heitti lisää vettä myllyyn Robertille, mutta yrityksistään huolimatta hän ei enää onnistunut saamaan Samanthaa puhelimen päätyyn. Miksi meidän naapurit aina tööttäilee, kun mä teen videoita? Robert jotenkin ajatteli, että kyllähän Samantha haluaa olla Robertin kanssa, mutta hänen ilkeät vanhempansa seisoivat hänen tiellään ja estivät parin tapaamiset. Eli siis Robert päätti, että on hyvä idea varastaa $120 kotoaan. Tämä on siis nykyrahassa noin $321, kiitos inflaation. Ja näiden rahojen avulla Robert sitten matkusti bussilla 13-vuotiaana Arizonasta Maineen, joka on siis New Yorkin yläpuolella toisella puolella koko Yhdysvaltoja. Tämä matka kesti useita päiviä. Ja koska Robertia ei näkynyt tosiaan päiviin, niin hänet ilmoitettiin kadonneeksi. Ja hänet onnistuttiin siis jäljittämään ihan kreivin aikaan. 2 korttelia Samanthan talosta. Robert palautettiin kotiin, mistä hän ei tietenkään riemastunut, joten loogisesti hän puukotti itseään kynällä. Siis tyhmäkin näkee, että tällä lapsella ei ole kaikki hyvin. Hän tarvitsee apua, mutta Robertin vanhemmat olivat sitä mieltä, että ei, kaikki on hyvin, kyllähän pärjää, ei tässä mitään. No, erittäin traagisesti sitten 1985 Samantha kuoli lentokoneonnettomuudessa, mikä laukaisi Robertissa todella syvän masennuksen, ja hän alkoi puhumaan usein itsemurhasta. Joten vanhempien ratkaisu sitten tähän ongelmaan oli laittaa Robert kuukaudeksi sijaisperheeseen. Kyllä se sitten siitä. No, 9. luokalla sitten Robert päätti lopettaa koulut kesken ja ryhtyä pikaruokaravintolatyöntekijäksi. Töissä hän sitten ei saanut yhtään erilaista alkua kuin koulussakaan. Hän oli töissä myös yksinäinen ja itse asiassa eristäytyi muista. Ja vapaa-aikana taas kotona hän tuijotti kaikki ajat televisiota. Kesällä 1986, Robertin ollessa 16-vuotias, televisiossa mainostettiin uutta komediasarjaa, My Sister Sam. Tässä komediasarjassa pääosaa näytteli 16-vuotias Rebecca Schaefer. Robert oli siis aivan haltioitunut. Hän katsoi jokaisen jakson ja uusinnan. Hän nauhoitti kaikki jaksot, jotta voisi katsoa ne uudestaan ja uudestaan. Hän osti kaikki mahdolliset lehdet ja TV-oppaat, missä kirjoitettiin sarjasta ja etenkin Rebekasta.
Hän siis kehitti aivan todella voimakkaan pakkomielteen Rebekan näyttelemää Patty-hahmoa kohtaan. Ja Robertin mielestä heidän pitäisi olla ystäviä. Joten mitä hän tekee? Hän kirjoitti kirjeen. Tai siis useita kirjeitä. Ja Robertin päässä siis Rebecca ja Patty olivat sama henkilö. Hän ei siis jotenkin ehkä ymmärtänyt sitä, että Rebecca näytteli Pattyä, tai en tiedä ymmärsikö hän, niin kuin, koko tämä konsepti hänen päässään oli hyvin erilainen kuin meillä. No Rebecca oli siis hyvin tämmöinen aloitteleva näyttelijän alku, mutta hän alkoi niittää kyllä niin kuin nimeä ja mainetta, joten hänelle myös valui hyvin paljon erilaista fanipostia. Ja hän oli sitten palkanut tämmöisen yhtiön vastaamaan fanipostiin hänen puolestaan. Ja ne oli niinku tällaisia geneerisiä kirjeitä, missä luki kiitos, kirjeesi oli yksi ihanimmista, mitä olen vastaanottanut. Ja sitten leimasimella Rebekan nimikirjoitus. Eli totta kai siis Robert ajatteli, että tämä oli Rebekan kirjoittama spessukirje hänelle. Oh my god, Rebekka ei ole ikinä saanut niin hyvää kirjettä, mitä mä lähetin hänelle. Joten Robert ajatteli päässään, että tämä on niin kuin nyt Rebekan tapa osoittaa vastarakkautta Robertille. Robert oli nyt vakuuttunut, että heidän tulee tavata Rebekan kanssa. Ja Rebekka siis asui Hollywoodissa. Hän asui alueella, missä monet muutkin näyttelijän alut asuivat tuohon aikaan. Ja hänen naapurinsa oli siis muun muassa Brad Pitt. Kesällä 1987 Robert osti itselleen jälleen bussilipun ja aloitti 10 tunnin matkan Arizonasta Hollywoodiin. No koska Robertilla ei nyt ollut sitten Rebekan tarkkaa osoitetta tiedossa, hän pamahti tänne Warner Brothers -studiolle, missä tätä Rebekan sarjaa kuvattiin. Robertilla oli mukanaan aivan valtava kukkakimppu ja mun kokoinen pehmon alle. Mä oon 168 senttimetriä pitkä. Robert menee vartijan luo ja selittää tälle vartijalle, että Rebekka odottaa häntä. Hän myös näyttää tälle vartijalle tätä geneerisesti kirjoitettua fanipostivastauskirjettä todisteeksi siitä, että he kyllä tuntevat toisensa. No nämä vartijat on kyllä niin kuin koulutettu tähän hommaan. He tietää vähän niin kuin, että mikä on homman nimi. Joten he on silleen, no kuule, mitä jos lähtisit? Et tuu pääsemään sisään tänne. Okei, hei hei. Robert oli hyvin pettynyt ja hän joutui palaamaan takaisin Arizonaan, missä hän alkoi sitten pommittamaan Warner Brothersia puheluilla, missä hän vaati saada puhua Rebekalle. Ja kun hän ei tässä onnistunut, hän ihmetteli, että miksi ihmeessä Warner Brothers haluaa pitää minut ja Rebekan erossa toisistamme. Todella ilkeitä ovat. Noin kuukausi myöhemmin Robert palaa tänne Warner Brothers -studiolle. Ja tällä kertaa hänellä on mukanaan veitsi. Hän marssii vartijoiden luo ja vaatii saada nähdä Rebekan. Vartijat jälleen kerran sanovat, että ei, se ei käy. Jostain syystä onneksi Robert päätti olla käyttämättä tätä veistä. Ja yksi näistä vartijoista tunnisti Robertin edelliseltä kerralta. Hän veti Robertin sivuun puhuakseen tälle järkeä. Jonkun ihmeen kautta tämä vaikutti tehoavan Robertiin. Joten Robert palasi Arizonaan ja yritti päästä yli Rebekasta ja jatkaa elämäänsä. Mä kiinnostaisi tietää, mitä toi vartija on sanasta sanaan sanonut. No Robert ei kuitenkaan ollut kokenut mitään ihme parantumista, vaan hän etsi vaan uusia kohteita pakkomielteelleen. Muun muassa Madonna ja Debbie Gibson. Ja hän rupesi sitten käymään näiden artistien konserteissa ja yritti jopa lavalle jollain keikalla. No sillä välin tämä Rebekan sarja lopetettiin kesken tuotantokauden ja hän rupesi etsimään uusia töitä. Hän jopa haki pääosaa tästä Pretty Woman-elokuvasta, minkä me tiedetään, että Julia Roberts sai. He on itse asiassa aika samannäköisiä ja lähestulkoon samanikäisiä. Taitaa olla vain muutama päivä välissä. Lopulta sitten Rebekka sai roolin tällaisesta vähän ehkä tuntemattomammasta elokuvasta. Ja tällä elokuvalla on niin pitkä nimi, että mä luen sen. Scenes from the Class Struggle in Beverly Hills. No, kun tämä elokuva sitten sai ensi-iltansa, niin kukas olikaan ensimmäisten joukossa ostamassa lippuja? Robert. No tämä Rebekan hahmo oli sitten hyvin erilainen tässä elokuvassa kuin siinä komediasarjassa. Aikaisemmin hän oli näytellyt tällaista hyvin viatonta, kilttiä naapurin tyttöä. Ja nyt hänen hahmonsa tässä elokuvassa oli hyvin särmikkäämpi ja seksikkäämpi. Ja elokuvassa nähtiin myös rakastelukohtaus.
Robert oli aivan shokissa ja raivoissaan. Robertista tuntui, että Rebecca petti häntä. Joten kun hän palasi elokuvateatterista kotiin, hänellä oli jälleen kirjoitettava Rebeccalle kirje. Tällä kertaa hän haukkui Rebeccaa ja huoritteli tätä. Tämä oli ihan selkeä käännekohta Robertille, sillä nyt hänen pakkomielteensä Rebeccaa kohtaan oli muuttunut rakkaudesta vihaksi. Robert sitten kirjoitti lopulta kirjeen siskolleen, missä hän muun muassa sanoi, jos minä en voi saada häntä, niin ei voi kukaan muukaan. Robert muuttui aggressiivisemmaksi ja hänet pidätettiin 3 kertaa erinäisistä väkivaltarikoksista. Sitten kesäkuussa 1989 Robert luki paikallista juorulehteä People Magazine, missä oli artikkeli Teresa Saldanasta, joka selvisi pakkomielteisen stalkerin puukotuksesta. Robert luki artikkelin ja samaistui Teresan hyökkääjään Arthur Jacksoniin. Robert inspiroitui tavasta, jolla Arthur oli saanut selville Teresan osoitteen, nimittäin palkkaamalla yksityisetsivän. Uskomatonta, mutta totta. Mutta kun Robert päätti myös palkata itselleen yksityisetsivän saadakseen selville Rebeccan osoitteen, hän onnistui siinä. Ja tämä ei itse asiassa tohon aikaan edes ollut vaikeaa, sillä 80-luvulla Kaliforniassa kuka vaan pystyi marssimaan paikalliseen Trafiin eli DMV:hen ja maksua vastaan sai ihan kenen tahansa tiedot selville. No, Rebecca puolestaan tietämättä siitä, mitä Robert oikein Arizonassa puuhasteli, alkoi saada lisää töitä ja hän oli myös aloittanut seurustelusuhteen nousevan ohjaajan Brad Silveringin kanssa. Tuohon aikaan U2:lla oli kappale nimeltä Exit. Siinä laulettiin psykoottisen tappajan mielen maisemasta ja tämä todella resonoi Robertia. Itse asiassa Robertin päässä tämä kappale kertoi hänelle, miten hänen tulisi toimia. Mä tiedän, että tää ei oo U2:n vika, mutta mä oon vieläkin vihanen siitä, että ne laittoi albumin mun iTunesiin ilman mun suostumusta. No, varmaan näiden väkivaltarikosten vuoksi sitten Robert ei itse voinut ostaa itsellensä käsiasetta, joten hän pyysi yhtä veljistään ostamaan hänelle sellaisen, joka tietenkin suostui tähän ja osti selvästi erittäin häiriintyneelle veljellensä käsiaseen. 17. heinäkuuta 1989 Robert otti yöbussin Arizonasta Kaliforniaan ase mukanaan. Ja 18. heinäkuuta Rebecca heräsi aikaisin aamulla, sillä hänelle oli määrä toimittaa käsikirjoitus Kummisetä 3 elokuvaa varten, johon Rebecca haki itse roolia. Ja koekuvaus tähän elokuvaan olisi ollut myöhemmin samana päivänä. Kun ovisummeri soi, Rebecca juoksi innoissaan ovelle avaamaan, mutta oven takana ei ollut kuriiri käsikirjoituksen kanssa, vaan Robert. No, Rebecca myös oli hyvin kiltti ja kohtelias. Hän kertoi Robertille arvostavansa tämän tukea, mutta samaan aikaan, että oli hyvin epäsopivaa Robertin tulla Rebeccan kotiin tällä tavalla. Hän myös sanoi Robertille, että Robertin tulisi kyllä nyt poistua. Robert oli tosi häkeltynyt, että Rebecca ei kutsunut häntä sisään eikä oikeastaan halunnut edes jutella hänelle. Olivathan he selvästi rakastavaisia. Joten Robert meni lähellä olevaan dineriin. Hän tilasi itsellensä juustokakkua ja soitti siskolleen. Robert oli tosi kiihtynyt, hän paasasi hänen siskollensa ja sanoi, että haluaa estää Rebeccaa tulemasta valkokangashuoraksi ja että Robertin sisko tulisi kuulemaan Robertista pian. Samaan aikaan Rebecca yritti ravistella tämän kohtaamiseen päästään pois ja valmistautua päivään. Hän hyppäsi suihkuun ja kun ovisummeri soi, hän ajatteli, että jes, nyt siellä vihdoinkin on se hänen odottavansa käsikirjoitus. Oven takana ei ollut edelleenkään kuriiria, vaan Robert. Ja tässä vaiheessa Rebeccan kärsivällisyys alkoi loppua. Joten hän sanoi Robertille, että nyt on lähdettävä, nyt alkaa riittää tämä pelleily. Robert ei kuitenkaan poistunut, vaan hän tarttui aseeseensa. Sen jälkeen hän otti Rebeccaa kädestä, että tämä ei pääse juoksemaan karkuun. Hän tähtäsi Rebeccaa rintaan ja laukaisi. Tämän jälkeen Robert pakeni paikalta. Rebecca kaatui lattialle ja naapuri, joka oli kuullut kaiken, juoksi auttamaan häntä. Rebecca vietiin ambulanssilla sairaalaan, mutta traagisesti hän menehtyi. Hän oli kuollessaan vain 21-vuotias. No, tästä tuli aika iso uutinen, jonka myös Robertin sisko näki. Ja vaikka sisko ei ollut
soittanut poliisille etukäteen, mitä ehkä itse olisin tehnyt, ja varoittanut, että hei, mun veli on vähän arvaamaton. Mutta tässä vaiheessa, kun hän näki nämä uutiset, niin hän soitti virkavallalle ja sanoi, että hän uskoo, että kyseessä on hänen veljensä. Ja kertoi sitten kaikki nämä puhelut sun muut jutut, mitä oli tapahtunut aikaisemmin. No, poliisilla ei mennyt kauaa löytää Robertia, sillä lähistöllä oli tullut paljon ilmoituksia miehestä, joka hyvin sekavassa olotilassa oli juoksennellut liikenteen keskellä moottoritiellä. Ja täällä siis motoreissa on 7 kaistaa, ja nämä ajaa aika kovaa, niin ihme, että Robertille ei tapahtunut mitään. Robert pidätettiin ja pidettiin tallessa 1 000 000 takuita vastaan. 2 vuotta myöhemmin tästä alkoi oikeudenkäynti. Ja täällä oikeudenkäynnissä näytettiin yksi kuulustelunauha, missä Robert kuvailee näitä tapahtumia seuraavanlaisesti. Grab the door. Gun still in there. Things wrong. Grab it on the trigger. This. The blood hit her here. She's just screaming. Why? Why? She's screaming. She's just straight screaming. She's going, why? No, ainoa, mitä puolustus pystyi tämän pohjalta rakentamaan, oli yrittää saada Robertille toisen asteen murhatuomio, vedoten hänen syyn takeettomuuteen mielisairaudesta johtuen. Ja myös tietenkin U2:sta syytettiin. Ja kun tämä U2:n kappale soitettiin täällä oikeussalissa, niin Robert jorasi ja lauloi sen mukana. Robert ei siis koko tämän oikeudenkäynnin aikana osoittanut oikein minkäänlaista katumusta tai oikeastaan mitään tunteita. Ainoat tunteet, joita hänelle tuli, oli tosiaan tämän kappaleen aikana, ja ne vaikutti aika iloisilta tunteilta. Oikeastaan hän käyttäytyi vähän niin kuin pieni lapsi, tiedättekö, kun aikuinen ihminen tietää, että okei, nyt ollaan oikeussalissa, selkä suorassa, niin kuin mua syytetään murhasta. Ja pienet lapset ei välttämättä tajua, että tollaisessa tilanteessa ei tule käyttäytyä tolla tavalla. Tai se ainakin tuli mulla itselläni ensimmäisenä mieleen. No, syyttäjä oli sille juei, koska toisen asteen murhasta Robertille olisi kilahtanut vain 8 vuotta vankeutta, josta todennäköisesti myös hyvällä käytöksellä olisi saattanut päästä ehkä 6 vuodessa jo ulos. Ja syyttäjänä toimi siis nainen, joka tunnetaan myös O.J. Simpson-keissin syyttäjänä. Syyttäjä pystyi todentamaan, että tämä murha oli kuitenkin ennalta suunniteltu, joten Robert tulisi tuomita ensimmäisen asteen murhasta. Ja valamiehet olivat tästä samaa mieltä, joten Robert sai elinkautisen. No, tämä on tosi traaginen tarina, mutta jos tästä jotain hyvää haluaa ajatella, niin ainakin Kaliforniassa tuli voimaan uusi laki nimenomaan näistä henkilötiedoista, että niitä ei enää noin helposti pysty saamaan. Kalifornia myös toi voimaan Amerikan ensimmäisen vainoamista vastustavan lain. 100 ihmiset osallistuivat Rebekan hautajaisiin Oregonissa, ja hänen poikaystävänsä Brad myöhemmin omisti ja ohjasi elokuvan Rebekan muistolle. Sen nimi oli Moonlight Mile. Robert on tällä hetkellä 52-vuotias, ja hän istuu elinkautista kalifornialaisessa vankilassa. Ja moni teistä keittiöpsykologeista on varmasti kiinnostunut, että mikä Robertin mahdollinen diagnoosi olisi ollut. Muistaakseni tuohon aikaan hänelle diagnosoitiin 2-suuntainen mielialahäiriö, ja mä en siis ole mikään ammattilainen, mutta muutaman kerran näitä keissejä tehneenä ja asioita tutkineena mä uskon, että Robertilla oli myös vähän harvinaisempi erotomania, mistä mä itse asiassa mainitsin ensimmäisen kerran tuossa Dorothy Scottin videossa. Mä luen teille nopeasti, mitä mä oon kirjoittanut. Erotomania on paranoidinen sairaus, missä potilas uskoo jonkun itseään ylemmässä asemassa olevan henkilön olevan suhteessa kanssaan. Erotomania on yleisempi naisilla kuin miehillä, mutta miehillä on suurempi taipumus väkivaltaisuuteen. Joten mitä mieltä te ootte? Linkkejä löytyy taas tuttuun tapaan videon kuvauksesta niille, jotka nauttivat jäniksen koloon hyppäämisestä yhtä paljon kuin minä. Ja mä oon siis tällä viikolla häissä, itse asiassa varmaan juurikin, kun tämä video tulee ulos. Voitte seurailla sitä sitten Instagramista. Mutta se tarkoittaa siis sitä, että mä oon ennakkoon nauhoittanut ensi viikon videon, joka tulee olemaan vähän lyhyempi, mutta ettei jää kuitenkaan ilman materiaalia. Me nähdään siis ensi viikolla. Nyt se on mun puolesta. Moi moi! How did you like it? I like listening to you. I have no idea what you're talking about, but it's kind of like soothing. I'm like, yeah.